Se olisi Nightcore täällä ja nyt olisi testissä tällainen Jonne-juoma, koska minä olen Jonne. Aika nouka nyt. No. Tää menee hyvin. Smells shit. Hyi vittu. Ihan vittu hyvä. On. Arvoinen sana. Arvoinen sana. Joo. 4,9/5. Entäs sitten ulkonäkö? Ihan vittu siisti oikeesti. Se mun mielestä punainen on kyllä varmaan silti hienompi. No okei, se punainen on siistimpi, mutta on ihan vittu siisti myös. Niin on. Ulkonäkö Golden Energy. 4,6/5. Ja sitten haju. Sitten jos tää haisee jotenkin mun mielestä vähän sille Essille. Tää maistuu joltain lonkerolta. Jep, tää haisee Essille. Mutta on ihan vitun hyvää. Ja tää haju on ihan vitun hyvä. Se haisee lonkerolle. Niin? Kaataa housuille tai itteensä päälle. Kaataa itteensä päälle, sit mut se sanoo, miksi sä haisit ihan lonkerolle? No niin. Sanotaanko haju 4 piste... Menee hikiseen 5/5. 4,5/5 hikiseen. Kato kameraa! Niin. Vittu. Leikkaat nää sit pois. No niin, sit tossa on vielä vähän sitä pulloa, 15 senttiä panttia. Maksoi euron Hongkongista. Koska köyhä. Kyllä, käykää Honkkarissa, sieltä saa eurolla. Mikä Ui vittu. Mä en tiedä, tuliko... Mun syljenväri ei sentään vaihtunut niinku ES-ssä. Kun se mulla vaihtumassa. Mulla ei. Juoppa sitä sillä lailla. Kattokaa väri. Väri on aina se tärkeä. Ja väri on kusen väristä. Joo, musi elikkä perus energia. Tankki! Okei, se on kyllä tollanen ihmerekka. Sotarekka. Joo, väri vähän sama kuin ES, ehkä vähän haaleempi, eli mun makuu 4,5/5. Kokonaissumma, no siinä se näyttää paskalle. Kokonaissumma tästä keskiarvosana olisiko 4/5. 4,5/5. Kaikki yhteensä 4/5. Joo. Sillä ei jos pyöristetään, ettei saa mennä. Vittu Jonne! Mä oon pikku Jonne. Hyvä. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Nähdään.